sen. Jeesus kulki täällä maan. Sinun tähtesi häntä pilkottiin. Verensä vuodatti ristillä, antoi meille itsensä näin lahjaksi ja armoksi. Hän kävi ristin kuoleman, kuolatti veren lakkahan. Kovan kärsimyksen tien koki Herrani. Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolesta teille kaikille. Luin tuossa Raamatun katkelmassa, oli ne almut, oliko se raha ainoastaan, millä me voimme auttaa tämän päivän ihmisiä. Ystävät, meillä on sellainen sanoma, joka on paljon enemmän kuin raha. Kulta ja hopea ei voi koskaan korvata sitä sanomaa, joka meille on uskottu. Meille on uskottu evankeliumi. Tänäkin päivänä, jossa on se muuttava voima, joka muuttaa sinunkin elämää, ja se on muuttanut minun elämää ja meidän jokaisen elämää, jotka täällä olemme, hänellä on mahdollisuus se muuttaa. Anna pyhän koskettaa -ohjelmassa tutustumme tänään muutamiin uskoviin romanimiehiin. Romanit ovat lahja olleet myös helluntaiherätykselle ja moni uskova on saanut valtavan siunauksen heidän palvelutyön kautta ja he ovat tuoneet sellaisen ihanan tuulahduksen ja raikkauden tähän meidän herätysliikkeeseemme, monesti sen aitouden ja aidon välittämisen ja sen siunauksen kautta, jossa Jumala heitä erityisesti on voidellut ja käyttää. Se ehkä voi monesti pohjautua siitä, että meillä kulttuurissakin on tämä vahva yhteisöllisyys, että me ollaan jatkuvasti tekemisissä vanhempien sekä nuorten ihmisten kanssa, että meidän sosiaalinen kanssakäyminen on niin kuin jatkuvaa ja ollut niin perhe ja suku on todella tärkeitä. Ihmisten kanssa kanssakäyminen on tärkeää ja siihen on opetettu myöskin, että pitää tulla pärjäämään myöskin ihan kaikkien ihmisten kanssa, koska me ollaan aikoinaan, mitä mun isovanhemma kertoi, he ovat tarvitseneet apua täällä. Heillä ei ole taloja, missä ovat olleet. He ovat joutuneet pyytämään yöpaikkoja ja hommaamaan kaikilla tavalla tämän oman elintasonsa toisella tavalla kuin ehkä tänä päivänä. Ja se opetus, mikä sieltä tulee, niin se pohjautuu, mikä on hyvää meidän kulttuurissa, että pitää tulla toimeen ihmisten kanssa. Ehkä tänä päivänä voidaan nähdä näitä monia rappeutumisia meidän, että kuuluuko ne meidän kulttuuriin, mutta se ei kuulu. Varmaan se, että semmoinen selviytyminen ja elämän vaikeuksienkin keskellä, niin se on jotain semmoisia vahvuuksia, mitä niin kuin ehkä romaaneilla on. Ja sitten se tunne, että empatian kyky olla niin kuin kärsivää ja ihmistä, joka on ongelmien keskellä, niin kuin samaistua ja tulla lähelle, ottaa osaa toisen murheeseen. Niin ehkä nämä on tämmöisiä, niin kuin, jotka on tullut niin kuin tavallaan verenperintönä tai sen elämän mukana, kun on kokenut elämän, että ei aina auringonpaistetta ja aina ei ole asiat itsestään selvää, aina et ole tervetullut. Niin sen kautta on niin kuin oppinut niin kuin ymmärtämään toista ihmistä. Että mä uskon, että ne on semmoisia aika suuria voimavaroja. Oi mä tiedän, vielä kaikki selvenee ja vielä julistetaan. Olet aika aktiivisesti hengellisessä työssä mukana ja vedät myös ihan aktioita ulkomaillekin. Onko Jumala oikein laskenut sun sydämelle teidän oman heimo? No mä oon itse kokenut kutsun, mitä mä en oikeastaan uskaltanut ensin omistaakaan omalle kohdalleni. Niin mä tietysti Jumala kutsui mut evankeliumin työhön, että mä 16-vuotiaana sain siihen varmuuden ihan semmoisen ulkomaalaisen julistajan kautta, joka tuli sanoa mulle, että tulkin kautta, että susta tulee alle 20-vuotiaana evankelista.
silloin mä koin sen ja uskosin vastata sen Jumalan voimaa ja voitelu ja uskosin itse se omistaa. Ja siinä hetkessä mä koin ennen kaikkea, että mä siellä missä mä kuljen kenenkään tahansa parissa ihmisten luona, niin mulla on evankeliumin kutsu ja nämä aktiot on muslimityöaktioita. Ja sitten taas, että kyllä mä tietenkin paljon kierrän romanien keskuudessa ja pyrin vaikuttamaan ennen kaikkea romanien nuorten parissa ja mukaan heitä palvelemaan. Ja näihin aktioihin mä oon paljon ottanut myöskin romanien nuoria mukaan, että he innostuisivat ja näkisivät vähän laajemmin tätä palvelua ja syttyisivät sitten siitä. Mä oon varmaan rukoillut ikäni aina. Mä muistan, että niin kuin lapsenakin mä koin Jumalan läsnäoloa varmaan, vaikka en niin kuin ymmärtänyt sitä, kun oli vaikeaa tai jotenkin pelottavaa, niin kyllä mä rukoilin. Ja joskus siinä toisella kymmenellä mä tein jonkunlaisen ratkaisunkin ja niin kuin tuli niin sanotusti uskoon. Mutta sitten ehkä sitten vasta 19-vuotiaana, kun koin, että Jumalan rakkaus veti, ennen kaikkea Jumalan rakkaus veti mua voimakkaasti puoleen. Ja mun setä kuoli ja se oli semmoista aikaa, kun oli paljon kokouksia sitten, kun oli ne hautajaiset edeltävät päivät, niin yhdessä tilaisuudessa, niin siinä mä koin niin konkreettisesti Jumalan kutsun, että nyt se on tehtävä se ratkaisu hänen puoleen. Nyt täältä ei milloinkaan. Ja siinä tein siinä kokouksessa ratkaisu ja silloin Jumala tuli niin todelliseksi, että mun elämä niin muuttui, tai mun ajatus tyyli muuttui aivan täysin. Minä tiedän sinun tekosi. Sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Tätä elämää mä joskus elin. Mä kannoin uskon nimeä. Mä kannoin sitä nimeä, että mä kuulun Jeesukselle, mutta mun kädet, mun jalat ja mun suu todisti ihan muuta. Mun kädet useasti kulki mahdollisiin musiikkiin. Mun kädet meni monesti tupakkiaskiin. Ja mä en kokenut Jumalan läheisyyttä. Mä en kokenut Jumalan läsnäoloa. Tiettyyn pisteeseen asti kyllä, mutta sitten se pysähtyikö seinään. Mulla ei ollut hyvä elää uskovana. Mulla ei ollut hyvä elää maallisena ihmisenä. Mä olin niin kuin semmoisella kahden tulee välissä, että mitä mä teen. Ja mä ajattelin, että jos mä elän maailmassa, niin mulla on silloin elämä, mulla on hauskaa, mulla on semmoinen tarkoitus. Jos mä menen uskovaisten piiriin ja rupean elää täysillä Jeesukselle, niin se on semmoista synkkää, niin kuin mä löysin jonkun verhon pään päälle. Saatana valehteli mulle tällaisia asioita. Väkeä saadaan kyllä liikkeelle ihmisiin tilaisuuksiin, mutta ehkä se perimmäinen tarkoitus jotenkin on kadonnut. Ehkä välillä se huomaa, että ei ehkä enää tullakaan niin Jumalaa etsimään, vaan monesti vielä toinen toisia tapaamaan. Ja tässä kaivataan jälleen niin kuin muutosta, että mitä varten hengelliset tilaisuudet on, mitä varten tulla juhlille. Ennen kaikkea toki kanssakäyminen on hyvin tärkeää, että me ollaan toinen toistemme kanssa, mutta että vielä heräisi se, että me tullaan todella etsimään Jumalaa. Ja siihen monesti keskustellaan siitä, että on kaikkia hengellistä tarjontaa, tulee jokaista tuutista niin TV:stä kuin netistäkin. Niin se ehkä ne on hyviä asioita, mutta silti me henkilökohtaisesti vielä enemmän tykätään siitä, että olla sosiaalisen kanssakäymisen toinen toistojen kanssa ja tulla näihin juhlatilanteisiin ja tulla kokouksiin ja tällä tavalla. Ensin kun mä tulin uskoon, niin mä muistan, kun mä illalla menin kotia sitten, niin mä niin kuin kokeilin oikein, että mitä tapahtui, että mitä ihmettä tuli mun sisimpään ja että mitä, ja mua pelotti hirmusti, että se lähtee pois. Että jotain merkillistä, jotain semmoista lämmintä ja rakkaudellisista ja tämmöistä niin kuin jumalallista hyväksyntää ja rakkautta. Mä sain niin kuin oikein uppoutua johonkin semmoiseen ihmeelliseen. Että se oli tosi voimakas kokemus ja se, että se ajatustyyli, mikä mulla oli hyvin paljon vihaa ja katkeruutta ja ehkä semmoinen hyvin negatiivinen suhtautuminen niin kuin ihmisiin kaikkiin ja jotenkin sitä omaa pahaa olovansa purki sillä tavalla, että kanavoitu semmoiseen vihaaseen ja katkeruuteen. Mä koin, että sinä iltana niin kuin katkesi siteet siltä katkeruelta ja vihalta, ja niin kuin ne revittiin juuri ne irti mun sisimmästä. Ja mä koin, että mä pystyin ajattelemaan hyviä ajatuksia, ja elämä muuttui niin kuin paljon valoisemmaksi. Mutta silloin, kun mä tein totisen parannuksen, menin kasteelle, jätin kaikki nämä asiat, pyhitin elämäni Jeesukselle, niin ystävät, mä kartoin enemmän ristiä, itseni kieltämistä ja Jeesuksen askelia, mutta kun mä tartuin ja rakastuin näihin asioihin, niin mä oon saanut löytää elämän. Mä oon saanut löytää elämän tänä päivänä.
Olen saanut oppia elämään Jeesuksen kanssa. Olen saanut oppia tuntemaan Jeesuksen sydäntä, Pyhän Hengen läsnäoloa, Jumalan hyvää tahtoa ja armoa elämässäni, totista armoa, joka on sitä, että mä saan syventyä syvemmälle Jeesukseen, syventyä syvemmälle kaikkein pyhimpään, minkä Jeesus avasi Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja siihen hän kutsuu tänä päivänä sinua. Ystävä, jos sä elät tässä elämässä, että sä et koe sitä, että mä elän täysillä Jeesukselle, enkä maailmalle. Mä voin antaa sulle parhaan neuvon. Elämä on Jeesuksessa. On hyvä myöskin huomata, että kaikki, jotka aina tilaisuuksiin tulee, että eivät ole uskovia romaneita. Ja vaikka ne tulee hengessä tilaisuun, niin suuri osa voi olla myöskin uskomattomia. Että se ei taas sitä, miten niitä kohdataan, niin tänä päivänä ehkä ei aina se tule pelkästään julistuksen kautta. Vaikka me rukoilemme, että julistus olisi voideltua, me tällä tavalla tavoitetaan saada kosketus niihin. Mutta nuoret kaipaa tänä päivänä enemmän henkilökohtaista kohtaamista. Ja se on huomannut monessa tilanteessa, jos tulee soittoja nuorilta, niin ne kaipaa enemmänkin, ei vaan, että mä tuun kokoukseen kuuntelemaan sua, vaan onko sulla hetki aikaa kuunnella, tutku tähän paikalle. Sitten päästään niihin ongelmiin käsiksi. Ne, jotka haluaa muutosta, ne saadaan kyllä Jumalan kohtaamiseenkin, että tulee rukoiltavaksi ja ne haluaa muutosta elämäänsä, mutta aina ehkä ei se tapahdu, koska ei päästä käsittelemään niitä ongelmia. Ja tänä päivänä on hyvin paljon rikkinäisyyttä ja erilaisia ongelmia perheessä, nuorten kuin lastenkin keskellä jo. Ja sen takia henkilökohtainen kohtaaminen on vielä tärkeämpää tänä päivänä. Mä koin monesti niin kuin valtavaa kapinaa, valtakulttuuri-ihmisiä kohtaan. Ja se varmaan tuli siitä, että kun lapsuudesta asti jollain tavalla ne koki, että oli erilainen eikä ollut hyväksytty romanina. Ja koki se, että jos joku hyväksyisi mun valtaväestön ihmiset, niin silloin mun täytyisi niin kuin kieltää, mun täytyisi niin kuin muovata itseäni, että ne ei huomaa sitä mun romaani. Ja se tuntui pahalle jotenkin. Se tuntui jotenkin epäoikeudenmukaiselta. Ja ehkä jossain vaiheessa nuoruudessa oli kapina Jumalaakin kohtaan, että miksi niin kuin Jumala on luonut meitä erilaisia ihmisiä, koska tämä maailma ei hyväksy erilaisuutta. Ja lapsuudesta asti koki hyvin tämmöisiä aika semmoisia rajujakin kokemuksia. Ja sitten kun tulin uskoon, ja mä muistan, kun mä liityin Sievi Helluntaan seurakuntaan, niin se oli jotenkin niin radikaali se asia, että kun mä olin siellä niin kuin muiden seurakuntalaisten kanssa, istuin siellä niin kuin kokouksissa, mä koin semmoista niin kuin, että nämä on mun sisaria veliä. Ja se, niin kuin, se mursi kaikki ne padot, kaikki sen viha ja katkeruen, ja mä joudun niin kuin kahtomaan peilistä itseään, että hei, että onhan munssakin vikaa, että munssa on ollut ennakkoluuloja, ja mä oon muita syyttänyt, ja mä oon ollut itse niin kuin samanlainen. Ja se oli niin kuin hieno kokemus se, että sitten kun mä koin, että mulle annettiin rukoushuoneen avaimet, että muuhun luotettiin, ja mä olin siellä tasavertainen. Mä en ollut vain romaani, vaan mä olin siellä henkilö, mä olin siellä armas. Ja mua rakastettiin, musta välitettiin, ja se oli valtava kokemus elämässä, ja sitten niin kuin tuli myös se halu auttaa muita romaneita ja saada niitä sisälle yhteiskuntaa ja kertoa heille, että vaikka on ennakkoluuloja, vaikka joudutaan kohtaamaan näitä ongelmia, niin silti rakkaus muuttaa kaiken. Paljon suunnittelee, katsoo kauaksi tulevaan. Monet haavelinnat maahan hajoamaan. Ei mitään kestävää voi tuuleen rakentaa, ei kaiken kestävää oo elo tää. Sen mitä tänään omistaa, ihminen haaskaa kadottaa, vainikin kestää. Monet vanhat haluais antaa sitä, mitä heillä on. Ja ehkä joskus meilläkin voi olla väärä ylpeyttä, että no kyllä me tiedetään. Kyllä me tiedetään, miten toimii. Mutta mä itse omassa elämässäni halunnut myös näyttää esimerkkiä, että mä oon paljon ollut vanhempien työntekijöiden ja ihmisten kanssa, ei vaan työntekijöiden kanssa. Kokenut ihan vaan sen tähden, että voi sittenkin rikastua, kun on rikkaampien seurassa. Niin nuorilla, vihollinen on jotenkin päästy sillä nuoren elämään, että ehkä ne ei aina koe sitä, että vanhemmilla olisi mitä antaa. Ja jotakin tällaista kuilua meillä nyt on tullut viime vuosina hirveästi vanhempien ja nuorten väliin. Ja se myöskin on
näkyy siitä koko ajan, että meidän kulttuurissa tapahtuu rappeutumista, koska se on se peruspohja, että vanhat ja nuoret yhdessä. Me varmaan eletään semmoista murrosvaihetta jotenkin, että varmaan niin uskon, niin että Suomen kansakin sodan jälkeen, kun oli vaikeuksia, niin ihmisillä oli tarve etsiä Jumalaa, ehtiä elämään jotain semmoista syvempää merkitystä, koska ei voinut turvata ulkonaisiin asioihin. Nähtiin kaiken sodan aikana, miten kaikki voidaan menettää. Niin jotenkin romaneillakin on ollut aina tämmöinen valtava kunnioitus Jumalaa kohtaan, mutta nyt jotenkin kun on niin kuin tämä hyvinvointi ja asiat on sillä tavalla niin kuin leipä on itsestään selvää, katto pään päällä on niin kuin aika itsestään selvää tämän päivän Suomessa, missä me eletään, niin ehkä se on tämmöinen hyvinvointi, tämä on ikävä sanoa näin, niin on niin kuin vienyt jotain semmoista jotain todellista pois, semmoista syvää arvoa, mitä ehkä romaaneilla aiemmin ollut. Ja mä näkisin, että se aina ei ollut hyvää, että jotenkin nuorten suhtautuminen niin kuin Jumalaa, että vaikka Jumalaa kunnioitetaan, niin silti mä oon myös huomaamassa, että on tullut semmoisia ilmiöitä, mitä aiemmin ei ole ollut. Että semmoinen joku semmoinen Jumalan syvä kunnioitus on lähtenyt niin kuin, tai on lähtemässä pois nuorten keskuudessa. Mutta toisaalta sitten on myös havaittavissa sitä, että tämmöinen niin kuin, on paljon romaneita ja romaninuoria, jotka haluaa niin kuin elää Jumalalle elämänsä ja haluaa ne lahjansa antaa Jumalan käyttöön. Että voi vaan toivoa rukoilla, että kaiken tämän hyvinvoinnin keskellä, jossa me eletään, että me muistettaisiin aina se, että kaiken niin kuin apu ja elämän ilon lähde on Jumala. Hänen vaimonsa oli pakottanut elämään hänet yhteiskunnan ulkopuolella. Kaiken omaisuutensa hän oli menettänyt. Ei edes raha auttanut, hän ei saanut mistään apua. Kun ajattelin tätä tekstiä, olen tämän tekstin äärellä ollut ja rukoillut. Herra, avaa minulle jotain tästä sinun sanastasi. Ja kun tämän naisen elämää olen ajatellut, en tiedä hänen rahallista kuinka rikas hän oli, mutta hän tulee eräänä päivänä siihen tilanteeseen, ettei edes rahaa häntä auttanut. Ystävät, me elämme laman keskellä. Meillä on valtava pelko, kuinka meidän käy. Mutta meillä on sanoma tänä iltana. Ja se on toivon sanoma, halleluja. Sen tähden meidän ei tarvitse olla epätoivossa. Jumala on, niin tuntuu, että on ollut koko ajan niin kuin matkassa mukana. Vaikka ei koko ajan meidän kansan sydämessä tai meidän vanhempien sydämessä. Se on koko ajan ollut matkassa mukana. Sitä on kunnioitettu ja sitä rukoiltu ja pyydetty avuksi eri tilanteisiin. Kunnes sitten on käynyt murrosvaiheita ja siinä meidän keskellä on moni valtaväestö tulleita evankeliumin työntekijöitä, jotka on tuonut sanomaan meille se taas Jeesuksesta pelastajana. Ja se herkkyys koko ajan hengellisiin asioihin ja tiedetty, että on aina olemassa joku korkeampi, niin se on aina ollut sellainen fakta meidän elämässä, että on olemassa korkeampi voima. Ja siihen pienestä asti sitä on kuultu ja sitä on opetettu. Niin ehkä sitten myöskin sitten, kun ollaan saatu vielä kokea tämä pelastus, että Jeesus on tullut meidän sydämeen, me ymmärretään, että tie taivaaseen on Jeesuksen kautta, niin monet asiat on ollut jo ennestään tietoudessa, niistä on kuultu, niin tänä päivänä myöskin sitten taas tämä sielumaailman herkkyyskin tekee sen, että ollaan Jumalan pyhälle hengelle ehkä avoimempia, ja kuitenkin pyritään erottamaan se, että mikä on sielullista ja mikä sitten taas hengellistä. Seurakunnat, niin ne on ollut niin kuin suhteessa romaaniin ja romaaneiden kohdalla ja suhteessa tähän yhteiskuntaan niin kuin semmoinen ovi, jonka kautta romaanit on käynyt yhteiskuntaan sisällä. Mä väitän, että jos en olisi saanut kokea sitä lämpöä ja sitä rakkautta seurakunnan keskellä, niin olisin koskaan kokenut tätä yhteiskuntaa omakseni ja kokenut, että mä oon suomalainen, mä oon Suomen kansalainen. Ja sen kokemuksen kautta, mitä seurakunnassa romaanit on saanut kokea, niin se on ollut ponnistuslauta sisälle yhteiskuntaan ja niihin haasteisiin. Esimerkiksi siihen, että haluaa opiskella, haluaa ammatti, haluaa olla rakentamassa suomalaista yhteiskuntaa, olla osa tätä yhteiskunnan tasavertaisena jäsenenä. Me ollaan Suomen kansalaisena, että se on valtava etuoikeus. Kyllä, lähetystyötä tarvitaan valtaväestöstä niitä, jotka haluaa rakastaa ja kunnioittaa romaaneita romaanena. Se on se haaste, tai se on semmoinen haaste romaaneille, että on pakko alkaa myös kunnioittamaan, että
kunnioittamisella niin kuin me saadaan aikaan kunnioitusta ja rakastamalla saadaan aikaan rakkautta. Että jos romani kokee, että hän on niin kuin hyväksytty ihmisenä, niin kyllä romanikin haluaa myös niin kuin sitten tarttua niihin haasteisiin ja osoittaa, että hei, munhun voi luottaa ja mä oon kans osamalta osaltani rakentamassa suomalaista yhteiskuntaa. Sen tähden meidän ei tarvitse olla epätoivossa, vaan me julistamme toivottomalle toivon sanomaa. Ja kuulkaa, raha ei voi auttaa, raha voi lohduttaa ja auttaa hetken, mutta se ei koskaan voi pelastaa ihmisen sielua. Mutta tämä nainen oli kuullut Jeesuksesta, kunhan saan edes koskettaa. Tämä nainen oli päättäväinen, hän oli periksi antamaton. Hän ajatteli, kunhan saan koskettaa, niin tulen terveeksi. Ja tiedättekö, kun hän tulee kansanjoukon keskeltä sieltä välistä, ojentaa kätensä. Hän ei koskettanut vain Jeesuksen viittaan, vaan tuo kosketus oli jotain syvällisempää. Hän kosketti Jeesuksen sydäntä. Ja silloin voima lankesi siinä silmän räpäyksessä. Mutta Jeesus sanoi lempeästi tuolle naiselle, kun hän pelkäsi, tyttäreni, sinun uskosi on sinut pelastanut. Sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Totta kai me työntekijöinä julistajana odotetaan hengellistä heräämistä. Niin nuorten kuin vanhojen keskellä tehdään paljon töitä eri puolella. Mutta huoli on tietenkin noussut tällä hetkellä romani nuorista, että niin koko meidän yhteiskunnasta, niin moraali on mennyt alemmas ja aineetkin on tullut monien ongelmaksi. Tämä on semmoinen huolenaihe tällä hetkellä ja rukousaihe, että mihin me haluttaisiin nähdä jumalallista muutosta. Ja se on hienoa ollut nähdä, että tänä päivänä on monia nuoria noussut romanien keskeltä myöskin vastuunkantoon yhdessä vanhempien työntekijöiden kanssa. Ja nähty myöskin sitä, että vanhemmat työntekijät on valmiita ottamaan nuoria mukaan. Tässä on niin kuin elää jotenkin itsekin semmoista hyvin jännää aikaa, että tulee niin kuin sydämeen aina vaan niin kuin polttavemmin se kutsu, minkä joskus aikoinaan sai, kun uskoon tuli, halu kertoa Jeesuksesta tavalla ja toisella. Se on niin kuin elämän tärkeä asia, että se rakkaus, jolla Jumala rakastaa ihmistä, millä Jumala mua on rakastanut, niin se niin kuin pakottaa tuolla sisimmässä, että haluaa kertoa ja ihmisille, niille, jotka ei vielä tiedä sitä totuutta, ei tiedä, että Jumala rakastaa, että ei Jumala ole vaan joku uskonto tai joku hartaus elämään, vaan Jumala rakastaa ihmistä ja haluaa niin kuin tulla ihmisen parhaaksi ystäväksi. Ja he uskalsivat tulla minunkin selliin kertomaan, Jeesus voi muuttaa, Jussi, sinun elämäsi. Ja kuulkaa, he veivät esiin rukouksia sinne seurakuntaan. Ja yhtenä yönä siellä hiljaisena hetkenä koin, kun Jumalan pyhä henki tuli tuohon selliin. Koin, että olen syntinen ja Jumalan kirkkautta vailla. En silloin osannut rukoilla, mutta sydämessäni huusin. Jeesus, tässä on koko minun elämäni. Tule minun elämäni ja muuta minun elämäni. Ja kiitos Jumalalle. Tänään olen tässä teidän edessänne uutena luomuksena. Vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Pääsin kokemaan tuon Jumalan voiman, sain kokea tuon Jumalan armon omassa elämässä ja olen saanut kokea tuota Jumalan rakkautta nämä vuodet, mistä Teresa täällä puhui. Tiedätkö, tämä maailma on yksinkertainen asia, koska kaikki on tehty valmiiksi. Ja se varmaan tekee sen ihmiselle vaikeaksi. Siinä ei tarvita muuta kuin ihmisen nöyrtyminen, tunnustautuminen siihen, että Jeesus tuli eräänä päivänä isän kirkkaudesta. Antoi itsensä alttiiksi ja kuoli meidän puolestamme, että Jumala voisi olla meille rakastava isä ja me saataisiin kokea, että Jeesus on meidän vanhin veljemme, niin kuin Raamattu osoittaa, että me saadaan tulla Jumalan perheväkeen, uskoa siihen, antautua siihen ja tunnustaa, että Jeesus on mun Herra. Ja se, että jos mä koen syyllisyyttä ja koen, tai on pilannut elämäni ehkä, tehnyt mokia elämässäni ja kokenut, että on pilannut jotain. Niin ihan asia on evankeliumissa se, että Jumalassa voi aloittaa kaiken uudestaan. Kun ihminen saa kokea sitä, mitä itsekin sain 19-vuotiaana nuorena miehenä kokea, että kaikki syyllisyys otettiin pois. Kaikki se elämän painolasti, jonka oli kokenut, oli vahingoittanut, oli tehnyt paljon pahaa omaa elämäänsä, rikkonut jotain hienoja asioita. Mä itkin joskus nuorena sitä, että voiko enää koskaan kokea tuntia enää aidosti, koska oli rikkonut jotain niin kuin itsestään, jotain niin kuin semmoista kaunista.
Mutta se kun sai kokea, että kun Jumala ilmestyi elämään, niin hän antoi niin kuin uuden mahdollisuuden ja sai kokea, että syyllisyys otettiin pois. Sai vapautua niistä menneisyyden taakasta ja sai aloittaa niin kuin uudestaan isän kanssa. Ja eikä vain aloittaa, vaan elää. Et 23 vuotta on saanut elää tätä. Tässä, että saa, käsi on, pieni käsi on Jumalan suuressa kädessä. Et se on hieno asia. Mä voin sanoa, että mulla ei olisi elämisen arvoista elämää. Mä olen kokenut itsekin joitakin virheitäkin elämässäni, mitkä olisi vienyt ehkä mut pohjallekin ja vienyt pois tästä taivastieltä. Se, että Jeesus merkitsee tänä päivänä mulle koko elämä, että hän on tuonut armoonsa mun kaikkiin niihin tilanteisiin ja nostanut mua eri tilanteista eteenpäin ja saa tänä päivänä olla työtoverissa hänen kanssaan, niin voi sanoa, että ihan ettei fraasina, että ilman Jeesusta mulla ei olisi elämisen arvoista elämää. Noin 18 vuotta sitten sain kosketuksen ensimmäistä kertaa uskoviin romaneihin täällä meidän Suomen maassamme. Omassa elämässäni oli tilanteita, joissa kaipasin erityisesti rukousapua ja ehkä sellaista rakkaudellista rinnalla kulkemista. Ja siinä tilanteessa kaksi romaaninaista, uskovaa naista, alkoivat olla minun ystäviäni ja rukoilla monesti puolesta. Silloin sain oppia tuntemaan jotain ihanaa heidän tavastaan palvella Jumalaa, heidän herkkyydestä, Pyhän Hengen alueelle ja siitä, kuinka todellisena ja todella he ottavat tosissaan Jumalan olemassaoloon. Se on ollut suuri lahja ja suuri siunaus elämään. Tiesitkö sen, Jeesus palaa päälle maan. Veren lapset saapuu noutamaan. Oothan siinä joukossa, kuninkaammein juhlassa, pian täytetty on Raamattu. Hän kävi ristin kuoleman, kuolatti veren rakkahan, kovan kärsimyksen tien koki Herrani. Vihan tunnon voimasta tie vapauteen, vie kauttaan.